Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa kaikille. I'm just looking that there's Michael, one person still, Jokke is still in the waiting room. Oh, is there some kind of ghost? No, it's just usually from slow internet connection. Okay, She's in now. And now we are all here. So warmly welcome to everybody, and it has been a little while when we last time had the triangle to get better and do this more often, because it is a meditation that Master TK really values it and says that it is dear to my heart. Mestari Deko ylläpitää tätä kolmiomietiskelyä ja katsoo, että se on hyvin tärkeä hänelle. So we will start the meditation. Ja aloitamme tuon mietiskelyn. Just reminding us few first notes. Mutta sitä ennen muutama yksittäinen johdanto. The triangles of light and of goodwill are essentially invocative. They constitute the ABC of the coming science of invocation. And this is something for us to really realize, this invocation. It is about that humanity has reached a point that actually we became invocative. It's interesting to think about that it is not any piece of cake to come and to invoke. Mestari sanoi, että ihmiskunta on nyt tullut vasta siihen kohtaan, että meistä on tullut ydinolemukseltamme, että me voimme pystyä kutsumaan. Their strength is dependent upon the depth of feeling in the one case and the strength of the will in the other, with which they are created. Ja näiden kolmioiden vahvuus riippuu tunteiden syvyydestä ja tahdon vahvuudesta, josta ne ovat luotu. Maybe these are the things for us that we already know. But when we think about what do these points mean, it gives us a much more deeper understanding about that. So we have to have, in other words, the depth of feeling, which is dependent or which is related to love, and then the strength of the will. Eli näiden vahvuus riippuu siitä tunteen syvyydestä ja tahdon vahvuudesta. And I think we all know that it's still worth of thinking what the strength of the will means. Kaikki varmasti tunnustamme sen, että on hyvä miettiä tuota, mitä tuo tahdon vahvuus tarkoittaa. So then he says, ja sitten hän sanoo myös in the book Race and Initiation from the page 273, as humanity builds or creates the triangles of light and of goodwill, kun ihmiskunta rakentaa ja luo vallon ja hyvän tahdon kolmioita, they are in reality invoking a response activity from the two of the Buddhas of activity. He kutsuvat todellisuudessa vastauksen kahdelta aktiivisuuden Buddhalta. The one who works through the medium of the will, toisen, joka työskentelee tahtoaspektin kautta, and the one who works through love in humanity, intelligently applied. Ja hänen, joka työskentelee ihmiskunnassa rakkauden älykkäästi soveltaen kautta. Phuket note that these three great Buddhas summarize in a peculiar sense the transmuted essence of the previous solar system.
Älkäämme unohtako, että nämä kolme suurta Buddhaa yhdistävät erikoisella tavalla edellisen aurinkokunnan transmutoidun olemuksen. In which intelligent activity was the goal, jossa älykäs toiminta oli tavoitteena. And maybe that's why when we think about last or the earlier solar system, that its goal was the intelligence, that maybe that's why the Buddha, which is the one who is has the response to the activity of the intelligence, that he is not so much involved at this time, that there are these two Buddhas which are related to love and the other one to the will. Today, that essence underlies all the activity of this solar system, but is motivated by love. Nykyään tuo olemus on tämän aurinkokunnan kaiken toiminnan taustalla, mutta sitä motivoi rakkaus. The Buddhas themselves from a deeply esoteric triangle. Buddhat itsessään muodostavat syvästi esoterisen kolmion. And they are the ones which are involved of that, how the disciples are working via the triangles, and especially during times of emergencies. Under Karana building. Within the body of the planetary logos, humanity is slowly building the Antakarana. Planeetan logoksen ruumiissa ihmiskunta hitaasti rakentaa Antakaranaa. This is in reality the linking thread between the head center of Sanat Kumara and his heart center. This is interesting. So in reality, this is the linking thread between the head center of Sanat Kumara and his heart center. And not as the Antakarana from our point of understanding is from the mental unit to the mental permanent atom. Tämä todellisuudessa yhdistää Sanat Kumaran pääkeskuksen ja hänen sydänkeskuksensa välillä olevan yhteyslangan. Ponder on these words. Pohdin näitä sanoja. And this mystery that within the body of the planetary logos, humanity is slowly building the Antakarana. That it is humanity who is building the linking thread between the head center of Sanat Kumara and his heart center, so between Shambhala and Hierarchy. Really mysterious statement. So let us now have alignment. Ja nyt sitten virittäytyminen. Breathe white light few times. Ja hengitä nyt valkoista valoa muutaman kerran. And inaudibly and consciously sound Om three times through your lower triangle, through three lower bodies. Lausu kolmasti äänettömästi ja tietoisesti pyhäsana Om alemman kolmiosi kolmen alemman kehosi kautta.
and through the opened alignment, contact the triad via the Antakarana. Ja now, ja nyt tuona koodistuksen, avatun koodistuksen kautta, otetaan myös yhteys Antakaranan kautta triadiin. Recognize the opened interplay. Tunnista tuo avoin vuorovaikutus. Building a triangle of light. Master DK says, I would ask you for a few minutes each morning prior to doing the group meditation. Mestari DK sanoo, pyytäisin sinua muutaman minuutin ajan joka aamu ennen ryhmämietiskelyä to rest quietly back in your chair. Orbit. And closing your eyes, link up with your soul and with me, your friend. Nojaa vaan hiljaa taaksepäin tuolillasi ja sulkemaan silmät virittäytyen ylös sieluusi ja minuun ystävääsi. You will thus create a triangle of light. Luot täten valon kolmion between your soul, your head center and with Master DK. Sielusi pääkeskuksesi ja mestari DK kanssa. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Kiinnitä ja ylläpidä tätä kolmiota vakaana tietoisuudessasi through the power of the creative imagination, luovan mielikuvituksen voimalla. Now see it next as a solid triangle of light and not just as an outline. Näe se sitten täysinäisenä valonkolmiona, eikä vain ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane, where Master DK works and where dwells and works your soul. Visualisoi kolmion kanta mentaalitasolle, jossa mestari DK työskentelee ja jossa sielusi asuu ja tekee työtään. The lower point or apex touches the top of your head. Alempiste eli kolmion kärki koskettaa päällä lakeasi. And now see pouring down via the triangle a stream of light, golden light, orange in color and not white. Näet tuon jälkeen kolmion kautta laskeutua valon virtaus väriltään kullan tai vaalean oranssisena, pikemmin kuin valkoisena. Thank you.
See this flooding your whole body. Näe sen täyttävän koko kehosi. When you have visualized this as perfectly as possible, now rest back in that light and bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, nyt lepäät tässä valossa ja kylve siinä, kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisen fyysinen käyttövälineesi, sen jokainen osa. And let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä ja voi turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelimistasi. Until such time as you enter into that light wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Siihen asti, kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuutesi herää, vapaana lihankahleista. The blessing of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Contact. Now after we have reached a poised state, kun olemme nyt saavuttaneet tyyneyden tilan,
holding the consciousness steadily in the mind and not just in the head. Ylläpidämme tietoisuuttamme vakaasti mielessämme, emmekä vain päässämme. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square. Ota nyt kontakti henkiseen kolminaisuuteen, joka on tuo, joka leijailee neliön yläpuolella. And radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ja joka säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. And let us say, in the center of the will of God I stand, nor shall deflect my will from His. I implement that will by love. I turn towards the field of service. I, the triangle divine, work out that will within the square and serve my fellow men. Contacting the triangle members. When we inwardly contact our triangle members, kun otamme yhteyttä sisäisesti kolmion jäseniimme, be aware how your triangles every time becomes etherically more living. Ole tietoinen, kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävimmiksi, and thus vitalizes the global network of triangles. Ja siten elävöittää globaalista kolmioiden verkostoa. We start with the premise that energy follows thought. Aloitamme perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Focus on your own triangle or triangles. Keskittäydy nyt omaan tai omiin kolmioihisi. And we call upon our triangle group members by name with love. Ja kutsumme rakkaudella nimeltä kolmioryhmämme jäseniä. We keep 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Pidämme nyt 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen. And we will start now the silence.
love and goodwill. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi tai kolmiottisi jäsenten välillä. Emanating from one of the Buddhas of activity, the one who works through love, intelligently applied in humanity. Virraten yhden aktiivisuuden Buddhan, hänen joka työskentelee ihmiskunnassa rakkauden älykkäästi soveltaen kautta. And feel the second ray energy and how it changes the square-like planetary etheric field. Tunne tämä toisen säteen energia, kuinka se muuntaa neliömäistä planetaarista eteeristä kenttää. Reflect the words of the Christ. Pohdi Kristuksen sanoja. A new commandment I give you. Uuden käskyn minä annan teille. Love one another. Rakastakaa toinen toisianne. As I have loved you, so you also must love one another. Kuten minä olen teitä rakastanut, niin myös teidän tulee toinen toistanne rakastaa. Spiritual light. Visualize now the flow of spiritual light passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi nyt henkisen valon virtaus kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Descending now from one of the Buddhas who works through the medium of the will aspect. Laskeutuin nyt läpi yhden Buddhan, hänen, joka toimii tahtoaspektin kautta. See how it brings light into the square light etheric field of the planet. Näe, kuinka se tuo valon neliömäiseen planeettamme eteeriseen kenttään. Recognize the light of illumination. Huomioi tämän valaistumisen valo. And meditate upon when the eye is opened. All is illumined. Ja pohdi, kun silmä on avautunut, kaikki on valaistunut. Global network. Link in your imagination your triangle or triangles to the global network of golden triangles.
Yhdistä nyt mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. Realize that the network of triangles is under the eye of the Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioi, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. Attempt to recognize this living connection with your triangles and with the network of global triangles and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyri tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmioittesi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan välillä. Three Buddhas of activity. From the triangles now being created, the Buddhas of activity will extract the essential quality. Näin luotujen kolmioiden aktiivisuuden Buddhat vetävät puoleensa sen olennaisen laadun näistä kolmioista, which will go to the building of this aspect of the planetary Antakarana, joka menee planetaarisen Antakaranan tämän aspektin rakentamiseen. Know that in times of emergency within humanity or upon the planet, tiedä, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa ja planeetallamme, the Buddhas of activity can energize the triangles network for protective purposes. Aktiivisuuden Buddhat pystyvät energisoimaan kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. And ponder on this fact. Pohdi tätä tosiasiaa. Great invocation. We will now sound the great invocation, which is the core activity in the triangle work. Lausumme nyt suuren invokaation, mikä on olennaisinta ja olennaisin osa aktiviteettia kolmiotyössä. Reminding us that this triangle building is related to the coming science of invocation. Muistaen, että kolmiotyöskentely liittyy tulevaisuuden tieteeseen invokaatiosta. Let us be conscious and let our spiritual invocation to be heard on high. Olkaamme tietoisia ja antakaamme henkisen kutsumme kuulua korkeuksissa. Sound, visualize and make an impact in the spiritual world of great ones. Lausu ja visualisoi ja saa aikaan vaikutus henkisen maailman ylevissä.
manifestation. See now the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe kultaisten kolmioiden globaali verkosto kattamaan koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren elämän henkisen organismin luonne. It constantly substands and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing vital reality. Näe se kasvavana, vitaalisena tosiasiana. Or such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages. Sellaisena elämäntialina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life, eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmentymään ulkoisella tasolla. Visualize living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth. Visualisoi eläviä toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa, and thus transmuting it into triangles, ja sitten muuttaen sitä kolminaiseksi. Through the network which the triangles are creating. Kolmioiden luoman verkoston kautta light or illumination is invoked by the daily work and attitude of the triangle members. Kolmion jäsenten päivittäinen työ ja asenne kutsuu valoa ja valaistumista. Thus light can indeed descend on earth. Ja sitten valo voi todellakin laskeutua maan päälle. And goodwill, which is the love of God. Ja hyvä tahto, mikä on Jumalan rakkautta. And basically the will to good, ja pohjimmiltaan tahtoa hyvään. Can also stream forth in fuller livingness into the hearts of men. Voi myöskin virrata täydellisemmässä elävyydessään ihmisten sydämiin. Attempt now to see Earth as a sacred planet. Pyri nyt näkemään maa pyhänä planeettana. And humanity redeemed, ja ihmiskunta vapautettuna. And for closing we sound very consciously the sacred word Om 3 times. Ja nyt lopuksi lausumme erittäin tietoisesti 3. pyhän sanan Om. And thus sustaining the circulation of love and light flowing through your triangles. Ja näin ylläpitäen rakkauden ja valon virtausta kolmioittemme kautta. Oh.
Thank you, dearest friends. Ja kiitämme, rakkaat ystävät. We meet again tomorrow. Ja taas tapaamisiin huomenna. Lots of love and many blessings to everybody. And thank you so much. Tomorrow is Thursday and we will have the reappearance of the Christ meditation at the same time, 6:30 p.m. GMT. Ja huomenna tähän samaan aikaan on Kristuksen. Oh, did I mistake? Is it at 6 p.m. GMT? Oh, yes, it is. It's combined with the vigil, so it's yes. 6. Right. We start at 6. And before that, we will have the 12 heartbeats of peace, emergency meditation, and following then reappearance of the Christ. So for tomorrow, thank you so much and good night again from Finland.